Mikä tää on? Luosteese. Tuolla mukaan saman luokalla. Yläasteella. DPH. Checki. Yeah. Yo, mä katson suora silmi. Katso suora silmi, mut pidän laidos kiinni. Montti kattu poikki, tää ei oo Marjaniemi. Syötiin liikaa, normaalissa kaikki kuoli. Himas vehtii ihan iso puoli, silta vuori. Pistä vyötä sekä, kuvastut siihen kenkään. Ja laita pami huule, jos et kestä aivos vettä. Katso silmi, näet mitä sisässä. Miks piti paineet päästä ettei räjähä? Ei sörkitä, jotenkin se lentää. Kaiken piti mennä, se vitin säkähyksellä. Niin kuin Fukushima, sitä on yhä siellä. Kun tarvii virtaa, muista ne pistän kätekintä. Ja sitä piha pisa, tuhat aurinkoa. Halusit sä vielä jotain sanoa? Musta tuntuu, jotain tästä puuttuu. Timo passa sitä vittu kruunu. Edelleen yhtä sekasin. Niin kuin aina. Kruunamaton boom bap. Tässä on vähän pimpelijäksi, niin jo. Kasti kaiverrettu nahkaa, kohdeltu ku paskaa. Mut mä en koskaan uskonut, se on mun karmaa. Jos oltais lähetty samalta Vivaltaa, olisin ohitannut syt jo 2 kertaa. Mut yksikin kelpaa, teepaita verkkari. Mut niinku se ois tullut tänne Ferrarin. Orjalla et ketkuninkaan. Timanteista tulleet on mun liias paineessa. Se ei oo vielä lähekään, pidempää yllä. Ei sun tarteks pysy itsestään. Helvetistä irti ku ota hetkes kiinni. Nyt ja tässä pankas katso se lästä. Muri yli ei pääse ytsiin. Sille on sykki. Kun tunnet kaiken, ne tunget tunkioihin. Aivan sama, niille aina ollut sama tiimi. Teetti tätä vuosi ennen kuin paikalla tuli parasiitit. Ja turha historiaa jälkeenpäin on kirjoitella. Mites teet kun olit siellä, komppasit vai olit hiljaa? Se kuuluu toimintaan, en kousainaa. Ainoa jos en jousta, tää on mun tarina. Syssyl tipuu vika lähtyy joka sukese. Julma Henri paratiisi syrjäytyne kolmoneen. Kun me kaikki ottaa paskaa susta selittämässä. Mutta ketä alas vettä tiedät oot se jätkä. Edelleen yhtä sekasin. Aika lungi biisi kyllä. Ei tää yhtään huonoa. Niin kuin aina. Kruunamaton boom bap. King. Kruunu painaa. Syrjäytyneet valvoneet! On. Siis on parempaa kuin nykymeno. On. Kyllä mä oon niin old headed, että kyllä tää napsaa niinku kaikella tavalla paremmin kuin suuri osa nykymästä meiningistä.